Elido on pieni suuri mainostoimisto Keravan Saviolla, Klondyke-yrityspuistossa. Elido on kooltaan vielä pieni mainostoimisto, mutta kasvunhaluinen, energinen ja täynnä kokemusta. Ja siksi olemme myös suuri mainostoimisto. Toteutamme mainonnan, yritysilmeet ja logot, esitteet ja asiakaslehdet, niin painetut kuin sähköisetkin. Sekä siirrämme verkkosivusi nykyaikaan. Studiokuva Elido hoitaa kuvaukset studiossa ja miljöössä, ja asiat, joita ei voi kuvata, voidaan mallintaa. (3D-animaatioiden lisäksi saat Elidosta myös kaikki videotuotannot, oli kyseessä sitten yrityksesi esittelyvideo, mainosfilmi tai kiinnostavaa sisältöä somekanavillesi. Ja tietenkin toteutamme myös ne konkreettiset lopputuotteet, kuten suurkuvatulosteet ja mainosteippaukset. Kaikki, mitä tarvitset viestisi kertomiseen tehokkaasti samasta paketista.